Tällä hetkellä tarkastelun aiheena on Matecon viimeisin ja uusin huoltoauto, joka tuli viime vuoden lopulla. Ja tätä kun vähän lähemmin tarkastellaan, niin tällä hetkellä huoltoautoa ajaa Matecolla Tannerin Jari. Terve! Päivää! Mitä sä voisit oikeastaan lyhyesti kertoa, mitä kaikkea tästä nyt oikein löytyy? No tässä sivuluukun alla meillä on 4 yleisintä voiteluainetta, mitä me huolloilla käytetään, ja siinä on paineilmaa letkukelan päässä ja sähkön saa myös tuosta pistokkeesta täältä auton kyljestä. Tässä on jäteöljyastia, sinne saa öljyt valutettua ja laitettua suodattimet valumaan huollon aikana. Ja täällä on sitten jäteöljypumppu tässä autossa, että saa ton säiliön nimettyä tyhjäksi ja hanaa kääntämällä saa ton imun siirrettyä tänne imuletkuun. Ja täällä sitten takatilassa tässä oven pielessä on kaikki perustyökalut, kaikki käsityökalut, mitä yleisimmin käytetään huolloilla, että ei tarvi hyppiä tonne auton sisään sitten kaikkea hakemaan. Selvä. Täältä meiltä löytyy sitten, täällä on dieselimoottorikäyttöinen aggregaatti täällä pöydän alla, millä me saadaan virta näihin kaikkiin huoltoauton vehkeisiin, ja täällä sitten tämän toisen pöydän alla, niin täällä meillä on kompressori, että sillä saadaan paineilma tehtyä näihin meidän öljypumppuihin ja muihin, mikä näkyy täällä auton perällä nämä säiliöt. Hydrauliikkaöljyä, se on tuo isoin säiliö, sitä mahtuu noin 270 litraa kerralla mukaan, ja muita öljyjä sitten noin 170 litraa. Ja täällä on sitten kaikki tämmönen vähän harvemmin käytettävä tavara täällä näissä laatikoissa. Että täällä on perustyökalut ja kaikki kiinnitystarvikkeet sun muut, ja hydrauliikkatarvikkeita on tuommoinen perusvalikoima, ja sitten löytyy myös tämmönen käsikäyttöinen letkuprässi, että saadaan tuolla kentällä tehtyä tarvittaessa rikkinäisiä letkuja uusittua. Kyllä. Mikäs täällä perällä sitten oli? Katsoin, että täällä oli joku ihmeellinen säiliö. Mitäs tolla tehdään? Siinä on meillä noissa hydrostaattivetosissa pyöräkuormaajissa käytetään tuommoista LS-lisäaineistettua peräöljyä, niin se tulee meillä sitten tosta pöntöstä, että se on sen verran harvinaista tuossa huoltohommassa, että sitä ei tarvi niin suurissa määrin sitä LS-öljyä tuolla huollolla, että sitä kannattaisi tuonne linjastoon laittaa, että se käytetään sitten tuommoisella paineilmalla, paineistettavalla astialla, että sieltä saa öljyn sitten laskettua pienempien koneiden voimansiirtoon. Kyllä. Miten sä itse lyhyesti tähän lopuksi, niin miten sä itse oot tykännyt tällä autolla työskennellä ja miten se on toiminut käytännön huoltotyössä? Kyllä, tämä on sanotaanko, että kun se on niin sanotusti tarkoitukseen tehty tämmöiseen huoltohommaan, niin kyllähän se hyvin on toiminut tähän mennessä, ja olen itse ollut kyllä varsin tyytyväinen tähän, että on kyllä niin kuin huoltomiehelle hyvä apu tämmöinen kunnon huoltoauto. Selvä, kiitos paljon haastattelusta, Jari. Kiitos.